vähän jäässä. Niin, jos haluatte nähdä enemmän videoita multa, niin pääsette katsomaan niitä mun YouTube-kanavalla ja linkki bios. Niin sieltä kyllä näkyy videoita mä teen, jossa mä teen ruokaa. Oi, se on niin hyvä. Niin hyvä lohikeito. Thank you very much. Thank you for the gift. Thank you. Mä oon töissä omassa yrityksessä ja niin. Mulla ei oo välttämättä mitään aikataulua, joten mä pystyn tekemään livet vaikka kello 6 tai aamulla. Tällä hetkellä mä teen kinkujuusto pirakkaa. Se on unissa ja mä lämmittelen tällä hetkellä lohikeitoa. Niin me pääsimme syömään mun kaverin kanssa, joka auttoi mulle tekemään, kuvaamaan videoita YouTube-kanavalle. Решила еще немножко поснимать эфира, так сказать, чтобы, понимаешь, была активность. Я тут сегодня дедушку пахаю. Папа там вообще где-то как-то это так лайтовенько. Ну конечно, ты же папа. Сейчас он себя уже долго отвезу. Потом можно показать. Сейчас. Сколько дедушке было лет? 91. Ну, это очень хороший возраст для мужчины. Да. Многие в 90 вообще не доживают. Thank you. Kiitos paljon, kiitos paljon. So guys, send me 200 degrees and 20 minutes. Yes. Or maybe more. I have to check. Okay, now we have to wait, but I think we will eat some salmon soup I made yesterday with Fedem while we are waiting for the pie. Так, теперь нам нужно разогреть наш супчик.